Joo, eli ensiksi mä haluan kiittää meidän loistavaa yleisöä. Se on yleisön ansiosta orkesteri on saanut paljon innostusta, mikä on vaikuttanut siihen, että se soiton taso on ihan parasta luokkaa, mitä Suomessa on. Mä toivon, että varatkaa kausikortit ajoissa, ettei käy niin, ettei pääse saliin, jos menee joku hieno kappale, että on sattunut lähteä liian myöhässä, niin sillä kausikortilla varmistaa, että kuulee sen. Meillä ei ole aina, niin kuin joka viikko, ei ole mahdollista tehdä 2 konserttia, niin siksi se kausikortti pelastaa sen. Mutta orkesteri ja minä ollaan erittäin otettuja siitä teidän innostuksesta, ja me halutaan tehdä siitä aina vaan parempi, että se innostus pysyy. Niin, eli ensi kausi. Siellä nyt on taas vähän kaikille kaikkea. Mun tehtävä ylikapellimestarin on vaalia sitä, että siellä on niin kuin orkesterilla tarpeeksi klassikoita. Että se niin kuin perusrepertuaari, se on Brahmsin sinfonia ja tämmöistä, Sibeliuksen kaikki sinfoniat, Strausseja. Että ne niin kuin pysyy näppysissä, kun ne on vähän hankalia. Ja sitten nyt, ketkä on halunnut uutta musiikkia, niin tällä kaudella mä sitten otan niitä vähän enemmän. Siellä on 6 kantaesitystä. Ja sitten myöskin niin kuin vierailevat kapellimestarit, niin viime vuonna Eliahu Inbal teki hienon Brucknerin ja tulee vähän niin kuin orkesterillekin sitä niin kuin vanhemman maestron perspektiiviä näihin kappaleisiin, joten siellä on Hannu Lintu, Eliahu Inbal, Parare, sun muut maestrot vierailee. Se mitä mä nyt ootan itse, niin pääsee tekemään nämä Sibeliuksen sinfoniat silleen, miten mä oon ne niin kuin itse ajatellut. Mä oon nyt 2 vuotta niitä tutkinut tosi mielenkiinnolla ja tehnyt niin kuin ihan omat partituurit niistä. Ei mitään suurta, paljon semmoista, mitä mä en oo sieltä kuullut, mutta huomasin, että ne kannattaisi sieltä kuulua. Niin niiden esiin nosto, siihen vaikuttaa hirveän paljon tempot ja uudet balanssit sekä fraseeraus, kun puhutaan synkopoiduista rytmeistä ja tämmöisistä, niin sieltä tulee ihan uusi niin kuin poljento. Se on orkesterille ehkä haastavin kausi silloin, kun tehdään aina Straussi ja Sibeliuksen sinfonia ja sitten nykymusiikki. Se on äärettömän haastava, mutta on se muutkin orkesterit tehnyt. Mä luulen, että Tampereen Filharmonia nyt sen verran hyvässä kunnossa, että me pystytään ja selvitään siitä ilman hikipisaroita. Eli siis joka tapauksessa orkesterille erittäin haastava, mutta toivon, että se niin kuin kuulijakunnalle ei kuulosta siltä.